Onko tässä musikaalissa kuultava musiikki nyt ihan uutta hehkumoa? Osittain. Jotain varmasti lainataan meidän olemassa olevasta ohjelmistosta, mutta kyllä me ollaan aika paljon sävelletty uusia biisejä. Ootteko nähneet mun sydäntäni, kun tämä kaupunki sen vietteli? Myrkkynsä höyryä houkutti hengittämään. Ne tekstithän on niinku osittain niistä tilanteista tulevia siten, että jotain dialogia on niinku muokattu sinne lauluiksi. Kai mä toimeen tulisin hetken ilman sitäkin, mut mun maailmasta lähti värit mukana. Meillähän se on ihan normaalia olla olennainen osa esitystä. Että se on enemmän niin päin, että jos tätä pitäisi kommentoida jotenkin tätä rajojen rikkomista, niin se, eihän se meidän tapauksessa niin erikoista. Ainahan me ollaan oltu lavalla ja näin. Ja yleisön näkyvissä ja hoidettu, kannettu vastuuta sitä, niistä esityksistämme. Sitten on hyvin vaikea määritellä mihinkään tiettyyn tyylilajiin. Että siinä on paljon niin kuin perinnesoittimista, haitarista, kanteleista, mandoliinista niin kuin sävyjä ja sointia, mutta sitten se tulkintatapa ja se kattaus on aika lailla sitten enemmänkin ehkä populaarinen musiikin soundi tai mitä sillä haetaan. Tietysti se on aika haastava, että miten kaikki limittyy, mutta minä itse ainakaan en epäile, etteikö siitä tule hyvä ja selkeä ja niin kuin perusteltu siitä bändin mukanaolosta. Ootteko nähneet mun poloista sydäntäni? Eiköhän tuossa nyt liene kuitenkin olennaisinta se, että tarina tulee kerrottua ja mahdollisimman silleen niin kuin koskettavasti. Joo, hehkumo on aika lailla tasan energiansa suuntaan tehdä. Vaikka kesällä on pitkä tauko, niin ei me olla ruvettu myöskään kesäksi mitään keikkoja sitten etsimään. Puuhataan sitten muita asioita kesällä. No niin, kaikki hehkumofanit, tervetuloa sitten Anna Viisi-musikaan. Kyllä.